it doesn't mean anything in Finnish. If you look out to the woods there and there is a moose running, and the moose has only three legs. When it's running, there is a lot of swang in how it goes. Yleensä kaikkia vähän enemmän, koska me ollaan sitä mieltä, että enemmän on enemmän. Swang is very peaceful and slow. We don't mean no harm to anybody. Mm. No, we are just expressing love. Swang, cuisine. Kato tuota, se on ihan kuin meidän soittaa. Ei hypistellä sitä, sitä pitää käsitellä kuin vihollista. Kuulihan. Mihin homma etenee? Hidas estetiikka, että kone, jos pitää... koneita käyttää, niin se käyttää miniminopeudella. Meillä on vielä optimista. On. Eikö ihana, että me ei tiedetä vielä kaikki? Että tää on hyvä tänne tseeniläinen harjoitus. Eikö sit otat, kato, jätät yhden väliin ja pyörität. Tällä vastataan. Okei, no mä en sit sekaan, että mun äly... Ei kun nyt jatka tosta noin. En mä tajunnut, mitä se tehtiin. Siis et näin. Kata, tässä on nyt sauma. Ota tästä kiinni. Niin. Toisella kellä ja toisella. Joka toinen vastapäivää. Millä käsillä vähän pyörität? No. Toiset bändit hajoaa musiikkiillisen erimielisyyksiin, mutta jos me joskus hajotaan, niin ruuasta tuli riitaa. Sitä ei osaa toteuttaa, että oikeasti malttais olla elää hitaasti. It's not something like swangish. Yes, it's either swang or not. Hey, Rafa. Hyvä. Absorb. Inhale. The spirit. Inhale spirit of swang and... Then little by little, every day you'll be happier person, I think. No morning rush hours, no bad meals, and eternal peace, and only good music. Tämä sormus on nimeltään Sofian tomaatti. Ennen jokaista keikkaa niin me arvotaan, että kuka saa pitää tätä keikkaa. Joskushan käy niin, että naiset heittää. Esimerkiksi tämä sormus tuli Oslossa meille. Tämä sormus on tullut, joku Saksan kaupunki se oli. Kaupunki, se oikeasti ensi sitä. Joo. Tapahtuu ihan jatkuvasti.